teoriassa rämpettään moro jatketaan Pokemon Snapin läpi peluuttajaa niinkin tälle edelleen metsästäni terve. Yes, yes. Ja tällä kertaa ollaan menossa Caveen ja Beachille, mut koska nyt on mun pelivuoro ja mä sain tän viimeks tän uuden kentän, niin Nikke menee tonne myöhemmin tässä jaksossa ja mä menen nyt pyörähtämään uudestaan täällä ekassa kentässä eli Beachillä. Kun nyt meillä on ne Pesterballit, niin me saadaan täällä ainakin muutama uusi juttu. Näytän saataisiko parempi tästä Default Beachista. Se oli kyllä aika nappia ammuttu. Tässä on aika monta näitä, mutta ne vähän niinku lähtee väärään suuntaan. Nyt, koska tässä alkupuolella meidän ei tarvi varsinaisesti tehdä mitään, niin mä yritän saada sen surffaus Pikachuun. Toi Dodua saa nyt mennä taas ihan mitään studiota. Ei vittu! Ei oo tarkoitus ampua päähän, kun se vaan menee tunneihin. Noni. Nyt tos on noit omenoit, jos se nyt menis tonne surffilaudalle päin. Nyt vaikuttaa, nyt on jo aika kiire. Sen pitäisi mennä tohon niinku nyt välittömästi. Nyt se on onnistunut siinä. Yes. Ja no. Kyllä sit jonkunlaisen kuvan sai. Ei varmaan mitään parasta mahdollista, mutta no tästä ollaan hyvä perskuva Butterface. Yritän ottaa näistä kaikista, mistä on otettu kuvia, on mahdollisimman typeriä kuvia. Katsotaan saako, antako se ole paremmat pisteet. Sitten se Lapras. No meillä on ihan tarpeeksi hyvä kuva. Niin, siitä on. Keskittyä siihen. Tästä kun saisi ehkä teoriassa hyvä tupla Butterfree, mutta sekin on vähän epätodennäköistä. Niin tosta Norlaksi heittää B-puoliin, se tapahtuu mitään. Siit ei pitäisi tapahtua yhtään mitään. Kasseilla suoraan. Ei, no, se niinku tulee. Ei kun kato, kyllä sit niinku yhden kuvan nyt saa jo. Mut se sit saa oikeesti hyvän kuvan, kun on se toi se Pokeflue. Miau. Ja sitten tästä kulman takaa ei tullut ketään. Mut sitten nyt toivotaan, että jos tähän osuu nopeasti tähän Skyterin, niin sit saa oikeesti hyvän kuvan. Mut tota niin, jos me ei osata siihen heti, niin sit me saadaan sit semmonen, no okei, okay, tää on nyt jo tosi myöhäistä saada hyvä kuva. Kun mä en tasan tarkkaan tiedä, missä se on täällä. Se on jossain tuo ruohikas juoksemassa. Mä yritän nyt loppuun asti saada, me saatiin niin selästä kuva, mutta saatiin kuitenkin. Ja se olisi poseerannut tommosen älyttömän. Oh yeah. Mut nyt kuitenkin saatiin se ainakin se merkintä siinä. Tässä on oikeastaan se, mikä on tosi tärkeä juttu, että ekalla kerralla on... mitä pittu. Näköjään jos se Pikachu sai surffaamaan, niin niitä spawnaa tohon lisää. Oisko huomannut ajoissa. Mut ne ei kumpikaan ole special... Olikohan se niitä, että se oli... Pikachu on a stoom? What the fuck? Siitä taisi tulla joku semmoa, mut ei se voi... Scyther on uudella. Oho! Mä en oo tiennyt, että voi tulla tästä uudestaan. Nyt tuli, yes. nyt tuli tosi hyvät paparat. Toivottavasti mulla heilu kamera aika paljon. Katsotaan sit, jos osuus tohon pinkin palloon, ja eikä tiedetä mikä se on. Harmit sä näyttää vaan persettä. No nyt se kyllä kattoo vähän, joo. No kyllä sit nyt jonkunlaisen kuvan saa kuitenkin. Ja sitten heitetään sit tohon kaveri tollanen. Kyllä se auttaa. Se tulee sieltä ja... No mä tein sen taas vähän liian myöhään, mutta no... Tästä tuli tosi hyviä kuvia. Tuo oli varmaan ehkä koko runin parastus, tietkästä, kun poseeraa ihan kunnolla. Lähettää se, kun tuolla turha pitsikuva. Ja... Mä yritän ottaa vielä Magikarppikuvan tossa lopussa, koska meillä ei oo sit vielä semmoista, missä se näkyis kunnolla. Ja ruvetaan tästä spämmäämään. Ei hitto, mä painoin ehkä vähän liian huonoa aikaa. No, kaikki, mitkä niinku hyppää vedessä, niin se on vaikeeta ottaa sit kuvaa, kun on niin... Se pitäis olettaa etukäteen, mihin kohtaan se hyppää, ja laittaa se instanttina se niin kamera se siihen. Joo. Kyllä tossa varmaan pari hyvää kuvaa tuli. Kangaskanista tuli tosi siisti kuva. Ja toi oli mulle oikeesti, vaikka mä oon pelannut tätä niinku ala-asteesta asti tätä peliä, kun mä oon aloittanut silloin pelaamaan sen serkkojen luona, niin mä en oo ikinä tiennyt, että Skyter voi tulla uudestaan sit toisesta puskasta. Se tapahtui ekan kerran ikinä mulle. Se voi tulla niinku sit molemmista. Se on itse asiassa helpompi ottaa sit toisesta puskasta. Kuinka perseestä. Mut se pitää ekan saada vissiin aktivoituu se eka Skyter, että se tapahtuu. Eikä sen takia sitä kukaan ikinä olettanut, kun on saanut sen ekan kerran jo, että se voisi tulla uudelleen. Niin. Mut katsotaas, no, siis vaihtoehdot on tämä. Eli tämä tai sitten tää. Ja tää on keskellä, joten me otetaan toi ja katsotaan miten huonot pisteet sit tulee. Ja tästä... Se ei oo keskellä. Siinä on kaksi, niin kokeillaan paljon, sit tulee lisäpisteitä. Siinä on yksi kuvas Norlaksista, saatiin sekin. Sitten en rupea ottaa sitä. Ja... Tästä ei tullut kyllä. Toi on, no... Mä ottaisin ehkä ton, koska...
no itse asiassa toi tai toi, toisessa vähän klippaa, mutta eihän se aukki välttämättä tää välitä. Tää on periaatteessa paras kuva Skyterissa, kun se on lähimpää keskustaa, mutta se ei näy ollenkaan. Niin se on harmi, että se ei näy. Pitäisikö ottaa vaan tää? Se antaa 10 pistettä varmaan pois, jos se on selkä. Selkäpäin. Mä ottaisin ehkä joko tän tai tän. Tai siis ei tätä vaan tän. Otetaan tää ja katsotaan miten käy. Se on kumminkin aika iso jätkä, että jos se näkyy siinä keskellä. Katsot tätä Eevin ilmettä tässä äsken. Ihan... Mut mikäs tota niin, no. Tää on meidän paras chanssi. Ja mulla on yks Eevee kuva. No, miks toi chanssi näyttää siltä, että se myy tuo asia? Ja niinku, mä laskisin tän kyllä Eevee kuvaks, enkä chanssi kuvaks, mut ihan miten vaan. Ja sitten, koskahan niitäkin näkyy, että oli aika monta. Toi oli ihan ehdot. Pakko ottaa. Otetaan toi. Ja sitten maagikarppikuvia. No, tuossa on itseasiassa aika... Niin tämän ja tämän välistä, kun olisi saanut kunnon kuvan. Niin semmoset, että se on semmoset keskellä, mutta se on haasteellista. Mutta tämä on kaikkein keskimmäisenä. Niin siinä se on. Vaikka tässä se on isompi, mutta siitä ei taas tullut yhtään pisteet. Ja se oukkihan ei välitty siitäkään, että se polyback on niinku... Väärinpäin. Sitten se on sitten, että hieno hyppy, vaikka sit jätkä ei näy siinä ollenkaan. Sen takia tavallaan vähän tekisi mieli testata tät, koska tästä on ihan niinku oikeesti keskellä, tuossa tuo efektikin. Me veikkaan kyllä, että se, jos se on selkä, se on testataan aika, nyt näin. Se on aika synti sille oukille. Joittekin Pokemonien kohdalla. Tästä on tää ihan läppäkuva. Tästä nimittäin, koska siinä on useampi, niin siitä tuli parempi. Tuo on ihan paska kuva, mutta siinä on kolme pitsiä, niin se on tämän takia paras. Joo joo. Katsotaan kuinka paljon surfi. Okei, siitä tulee noin paljon niissä pisteitä. Eli jos tosta olisi saanut isomman kuvan, niin siitä olisi saanut vielä... Kato, siitä tuli ihan järjestää. Ihan älyttömästi. Onko toi niinku parhaat? Ei, se on, ei voita sit Charmanderin kuvaa vielä ihan, mutta toi on niinku... Joo, ei toi Charmanderin kuva vielä edelleen toka paras. Parhaat pisteet ikinä. Niin, toi ei mun mielestä ollut hirveän hyvä kuva edes. Ja tosta ei tuu tarpeeseen se pisteet. Tämä on kyllä vissiin menee niin, että toi kerroin ei vaikuta enää tuohon Same-Pokemon, koska se kerroin tapahtui tuossa aikaisemmin. Se voitti silti tuon. Ei joo, joo, niin joo, Last Shot vaan, joo, joo, sinne. Joo. Ja tää on tää uusi Norlaxi, ja se on ilmeisesti... It's scratching its tumm. Yeah. Wonderful. No okei, okay, no se on ihan ok. Otin yhden. Ja Saisi, Pose, no joo. Kyllä se on keskellä, okei, okay, no. No kyllä se kelpaa. Olis voinut saada paremmat, mut kyllä toi menee. Melkein 3K. No tää on niinku ihan sama. Mitä? Se niinku vissiin, että Pous se... 1250. Se leikkii tai jotain, ja se oli niinku vitun hyvä kuva. Niinku vahingossa kyllä... otin ihmistä. This game never ceases to amaze. No niin, no siitä tuli tosi hyvä. Ja sitten tästä tulee, voi että... tulla hyvä. Okei, it's sai confused. Tosi hyvä. Mitä? It's angry. Jaa. Okei, okay, siitä tuli tosi hyvät pisteet. Että tää Magikarpi tulee paremmat kuin tosta aikaisemmasta. Noni, sit on good splash, koska nyt se näkyy kunnolla. Noni, Magikarpi, se on ihan jees. Ja me saatiin uusia Pokemoneja 3. 3 on nyt aika hyviä. Ja saat uuden kentän, kun on 5 uutta Pokemonia. Okei. Okay. Mietipä saatiin sit Peachista kaikki niinku triggeröityy ne. Vissiin, joo. Mut nyt kun on toi Peachin käytön, niin sitten ohjaajat siirtyy tänne näin ja sitten iskepäs keivi tulille. Ja tätä kenttää sä oot ikinä nähnyt vai? En tätä mennyt ikinä. Okei, okay. sit mä niin en täällä eka kerralla spoilaa mitään, mä saat ite etsiä. Et mä voin tulla sit jossain vaiheessa uudestaan tänne kattomaan, tota niin, mikä on homman nimi. Arvasit ainakin Grimerin ai, täysin oikein. Ai, se vanha kunnon paskatasa onkin. Ja täällä sit tulee subatteja sun ohi tästä aina välillä, mut meillä on kyllä hyvät subatteja. Niin, on aika hyvä. Nappaa joku kuva siitä ainakin. Sitten kukka kohta selän taakse. Siellä joo, siellä on puulla. Siinä näkyy ja sitten tuolla myöhemmässä, niinku tuolla näkyy useampi, kun menet eteenpäin. Tää on aika mielenkiintoista, nyt niinku ekaa kertaa lennetään. Joo, tää kenttä on, niin kuin... on kokonaan lentämistä. Sekin Grimer on väärin päin siinä. Siitä olisi voinut tulla ehkä hyvä. En tiedä, katsotaan miten kävi. Tää on tittoa. Heitäpä Pester Balli. Yeah. Sitten tulee aika hyvä äijä kuva. Imposter. Siellä on vielä yksi Grimeri. Mitä näkyy hirveästi noin Pester Ballit kiinnosta. Ne on tehty varmaan samasta materiaalista. Mitä vittu? Jigglypuff lentää. No niin, kun ne osaa niinku... Toi Koffingin jahtaa sitä.
Mä haluan saada Chiklipokasta hyvän kuvan, kun mä en tykkään. Siit tulee ihan super säällittävä kuva, kun Koffinkin jahtaa sit. Niin tos voinut tulla kanssa ehkä ihan hyvä Koffinkin kuva. No niin. Niin ota tost kuvaa ja työnnä se tonne laitäkköön, toi Viipin peli. Se on vaikee osuu. Niin on, et katsotaan miten käy. Yks se tulee? Siin pitäis melkein osua sille ekalo syklille, et siit ehtii ottaa useamman kuvan. Nyt. Oh. Miten se näytti ihan niinku se vitu kuoli tonne, että on ihan totaalisesti. Tästä tulee aika hyvä. Toi kunnon... Heiluu menemään oikein kunnon siihen. Oh. Noni, sit saa hyvät. Pelvic thrust. Sitten, jos sä osut tohon Tsubattiin, niin sieltä saa parhaan Pikachun tässä pelissä. Mut sitä ei kannata liian kauan aikaa yrittää, koska se on helvetin vaikea osua. Et sä enää no, osu siihen. No ei se. Ja nyt tänne voi päätellä, koska siirryttiin tämmöseen jääosuuteen. Siellä on Egi, että sieltä tulee Articuno, sitten kun saadaan tarvittavat välineet. Katoppas, kun siinä on. Herää. Kyllä sitä kuvan saa nyt jo. Nekin herää vasta sitten, kun on tuo Pokeflute. Tää on kyllä niin vitun häiritsevän näköseen. Mitä? Sitten heittää. Pippu, pip. Miksi aina Jynx on? Miksi aina joka tilanteessa Jynx on sellainen, että se niinku... Se vaan niinku... Tuijottaa villisti. Niin. Ja sit se heiluttaa niitä huuliaan. Joo, blablabla. Kato, näkyy tossa oikealla ketään. Ei näy nytte. Kun täällä on... Täällä tota niin... Kun... Jos sen olisi pelastanut sen Jigglypuffin... Sieltä Koffingilta... Niin se olisi tässä lopussa laulamassa. Oho, se on aika siisti. Sit ja sit saa... tosi hyvän kuvan, kun... Muistaakseni niitä... Voi olla jopa kolme niitä Jigglypuffeja tuossa lopussa samaan aikaan. Niin sit saa niinku parhaan Jigglypuff-kuvan tässä koko pelissä. No, tää oli kyllä hauska parta, että tästä tuli tota noin... Siit Victory-pelistä, vaikka se meni älyttömän tiukaksi, niin sit se tuli just oikeeseen kohtaan poseeraamaan. Se oli ihan viimeinen hetki saada niin oli. Sinne ne kuvat. Joo, se oli hyvä. Se kun eka sykli ei ehtinyt. Tuli ihan hyviä kuvia aloittelijaksi. Ja kun tossa sanottiin äsken, että viidellä uudella saadaan uusi kenttä, ja... Tuo tuli varmaan joku 7 uutta, koska ne kaikki oli uusia. Niinku ainakin melkein. No vitsin super kaukaiset primerit. Tää on paras primer. Tää on tommon kunnon, just sen osumisen jälkeen. Tää on niinku, my body is ready, et anna tuo omena mulle. Tää on titto, mikä tää persintä, mut tästä tuli itse. Ei mut siis, toi on Bulbasaur-kuva, toi minkä sä otit siitä. Niin, koska se on taskeeseen. No se on helvetin hyvä. Otetaan toi. Kaksi kuvaa Bulbasaurista. No otat vaan sen persikuvan siitä ihan sama. Noniin. Tässä oli tosi hyvä Titon kuva. Kumpikohan on? Näytäpä sitä aikaisempaa vielä. Tää on paras, missä se venyy. Just tää. Se on ihan keskellä, sit sen ilme on hyvä. Ottaa hyvin. Täytyy ottaa tsikli, koska tuo Koffingista pitää ottaa ensimmäiseksi. Koffingista on ihan paras. Tää on Koffingin kuva. Kyllä. No. Kumpihan siinä on sit keskellä. Tsiklipokista pitää ottaa se kuva, missä se oli ihan vitun tuhoutunut. Se on varmaan se aikaisempi, koska siinä se... Tää on varmaan... Voi helvetti. Meinaat sä ottaa ton vai? En mä tiedä, mutta... Tää on varmaan tänne. Voi helvetti. Löytyy Never Ending Nightmare ilme. Tästä olis saanut semmosen... Toi on varmaan paras viipi. Tää on paras. Toi kunnon Nature's Own Fleshlight. Tästä pitää ottaa se, missä veti... No niin, tää on ihan... Down. Tää on ihan selvä toi iton tommo pelvic thrusti. Pelvic thrusti. Ja... No... Tää on paras yksi. Tuo näyttää ihan saakelin kriipille oikeesti. Vai valehtelematta. No niin, siinä oli kaikki. Olen tyytyväinen tuloksi. Ei no, saat ite painaa ne. This is Grimer. Kyllä tää 5 uutta tuli, että me saadaan samanteen se uusi kenttä. Tätä koko. 800. Tosi hyvä. Niin se pose on mitä on. Oukin body ei ollu valmiina tähän näin. No se on hyvä eka kuva. Wonderful, joo kyllä sen aina se menee yli 2 000. Eikö se ollu se meidän hyvä rajapyykki? Tai se menee yli 2 000. Siin voi olla 3 000 on niinku niitä oikeesti hyviä. Paitsi riippuu tietysti, että mikä on Oukin mielestä lähtuva ja silleen. Tänään. Kyllä vaan säästää tuo persekuva sanoo vaan Oukin. Niin sä että minä otan tämän tänne oman kansioon. Sitten mä sais. No niin, no melkein tonnin pous. Mitenköhän tossa pukas voi saada niinku vielä paremman pousin, että onhan tommon kunnon... Ei varmaan, että se olisi niinku, sä ottais sitten suoraan edestä niin, päin, se... koska se oli tosta sivusta. Mites tulee joku... Nyt tulee varmaan paras Koffinkuva niinku ikinä. Not very good. You are Klaus! Joo. Tulispa tästä hyvä.
Sais, se on ihan hyvä. 1000 pistettä. All right. It's looking fantastic. Okei, okay, no sit 3300 chiklipa on ihan tuhoutuneen näköön. Tästä ei varmaan tule hirveästi, kun se on niin kaukana. Tästä on pakko tulla se, että se on ihan keskeltä framea. Muuten oh. You lying bastard. Joo, kyllä se tuli siihen. No silti 2000. Mutta toi saissi on niin huono. Tässä on kyllä. Tästä tulee hyvä, tää nyt on X-Men Victory Pass. No niin, täydellinen. 1000 saissia. Kun se on niin isona, kun se voi olla tossa. Ja 800 poussikin on hyvä. Tästä tulee hyvä. Siitä tuli hyvä. Joo. Se on varmaan paras kuva. This tää is niin kuin, Jynx. Siinä on Jynx. Mennään seuraavaan kuvaan. Skippaa vaan suoraan. 750. No on sillä joku niinku hyvä asetus oli mitä. No, yllättävän hyvä kuva, koska se kuitenkin, siitä ei olisi kuulunut saada vielä hyvää niin kuvaa. Niin semmoista hyvää, niin sit saa. Oho! Sieltä tuli 7 uutta Pokemonia. Ja nyt saadaan uusi kenttä. Welcome back. No, kiitos. Smack boy. Yeah. Valle. Yeah. Mutta, ensi kerralla mennään, no ainakin tonne Vallevyhyn. Ja sitten johonkin noista aikaisemmista kentistä uudelleen. Joten näin silloin. Ciao, morjes. Morjes.